Tervetuloa taas, hyvät kuuntelijat, tänne Pasilan radiotaloon seuraamaan viisasten kerhon istuntoa. Kesä on mennyt ja kasvot ehkä lievästi muuttuneet. Meidän pitkäaikainen jäsenemme, jäsen ykkönen, ei valitettavasti ole mukana ja saattaa olla mahdollista, että joudumme tekemään täällä sitten vähän uusi jakoa. Uutta vertakin toki on paikalla siinä mielessä, että koko kesän vierailijamme on täällä jälleen mukana ja samoin sitten muut vakituiset jäsenet. Menemme suoraan asiaan. Ensimmäinen kysymys tulee Paltamosta. Kysymyksen lähettäjä on Eetu Heikkinen. Hän kysyy ja toteaa, Yhdysvaltain armeijassa on vain yksi mies tähän saakka nimitetty 6 tähden kenraaliksi. Kuka? Olisiko tämä ollut kenraali Pershing? Kyllä, aivan oikein. Muistatko etunimen? Ei ole kyllä välttämätöntä. En muista kyllä. John Pershing, eli 1860-1948 Black Jack, Filippiinien sotilaskuvernööri 1906-13, yhdysvaltalaisten joukkojen ylipäällikkö ensimmäisessä maailmansodassa 1719. Nimihän on tuttu sitten muistakin yhteyksistä. Kyllä, ohjus. Joo. Seuraavan kysymyksen on lähettänyt entinen asianajaja, entinen pankinjohtaja, nykyinen amatöörisuomentaja, reilusti yli 80-vuotias. Hän on Antti Nuuttila ja hän on Rövarholman tieltä 16. Hän on oikeastaan aika joukkokin mielenkiintoisia kysymyksiä, mutta otetaan täältä yksi. Mitä tuomitsemista tai tuomito tarkoitetaan, kun puhutaan tai sanotaan tuomiokirkko, tuomiokapituli tai ja tuomiorovasti? Mikä sinun on se tausta? Kolmannen koittaa. Olisiko latinankielinen sana domus, joka tarkoittaa taloa? Kaukaa haettuna ja monen polven ei, kautta tulleen. Ei, se on ihan oikea johtopäätelmä. Olisiko kakkosella jotain lisättävää tähän? Olisin ihan samoilla linjoilla ollut, mutta etsin nyt näitä uudempia kieliä, kuten Italian duomo ja Saksan dom, jotka tulevat juuri tästä domus-sanasta. Kyllä. Tämä on ihan oikea. Domus ecclesiae, seurakunnan tai Jumalan talo. Kaniikkien asunto. Että tämä tuomio on kai sitten tullut osittain tämä käsitteellinen tästä ruotsin dömma, eli jollain taas ihan eri lähtöpohja. Eräänlainen kansan etymologia kai. Niin, tai näin mä nyt luulisin. Erkki Tarvainen, tuttu mies tästä laitoksesta, hän on Palokasta. Toteaa itse asiassa joka 2 vuotta vanhassa kysymyksessä, mutta se on jälleen ajankohtainen. Paraikaa käydään tämä maailmanympäryspurjehdusta, joka alkoi kai tuomustakseni syyskuun 2. päivä tuolta Englannista. Maapallon kiertäminen on kautta vuosisatojen kiehtonut merenkulkijoita. Siksipä on nyt syytä muistella, mikä suomalainen laiva ensimmäisenä purjehti maailman ympäri ja milloin tämä suurin piirtein sattui. Ei ole ihan helpommasta päästä. Onko minkäännäköistä tietoa? Tai arvailuja. Tavallistihan te olette niin kovin innakkoita arvailemaan. Nyt on kovin hiljaista. Mäsän Kuomonen kääntää peukalonsa alaspäin. Vierailija, jos koittaa. Täytyy nyt lähteä haarukoimaan. Olisiko tämä ollut Ericssonin laivoja viime vuosisadan lopulla? Tämä on vähän vanhempaa tavaraa. Ei nyt paljon, mutta Ericssonin laivoista ei ole kysymys. Tämä vaikuttaa nyt siltä, että ei tästä kannata edes virittää keskustelua, vaan pistetään sitä rasti. Vastaus on, että tämä oli pietarsaarelainen Malmin kauppahuoneen Herkules-niminen alus. Päällikkönä oli Peter Riedman ja vuodet oli 1845-47. Reitti kulki muun muassa Lontoon, Rio de Janeiron, Valparaiso ja Tahitin kautta Rotterdamia takaisin Pietarsaareen, mistä tuota tämä reissu alkoikin. Veikko Löyttyniemi, hän on Helsingistä näköjään Munkkivuoresta, on kai joskus aikaisemminkin lähettänyt tänne kysymyksiä. Kysyy, ketkä veljekset ovat Suomessa olleet ministereinä? Niitä on 2 kappaletta, 4 paria. Kolmonen. Tapio Toivo Takki. Ei tässä ole. Ei Tapio Takki, ei. Uuno ja Toivo Takki. Joo, mutta ei kai ole. Mä kävin noissa aikakirjoja läpi.
Hän löytyneemme kysymykseen alun perin sisältyy näitä isä-poika pareja, mutta niitä me käytiin tässä joskus takavuosina. Muistan tämän isä-poikaparin Hiltunen, jota ei silloin noteerattu, mutta kyllä todella on niin ollut Teemu Hiltunen ja Onni Hiltunen on olleet ministereinä. Joo, no Teemu Hiltunhan jäi just eläkkeelle. Valtio sitten hommasta. Mutta nämä poikaparit. Sen verran tässä nyt helpottelen, että toinen pari menee aivan itsenäisyytymme alkuun ja toinen on sitten jo jokaisen meidän aikakautta. Olisikohan Tulenheimoja yksi pari? Ei ole. Toisessa parissa oli jopa yksi pääministeri. Tosiaan itsenäisyytemme aivan ensimmäisiä vuosia. Henkel. Ei, tämä on kyllä vähän tuosta haulikkoammuntaa taas. Siis samassa hallituksessa vai ylipäätänsä? Ylipäätänsä. Ylipäätänsä. Itse asiassa niin. Eivät näköjään ole olleet samassa. Alan muistella yhtä pohjoisen miehen nimeä, mutta se alkaa A:lla. Tieleen menee. Toinen näistä velispareista teki pitkän työpäivän tuolla valtion nestemonopolin huipulla. Ei nyt ihan pääjohtajana, mutta. Maalaisliiton miehiä aikoinaan. Joo, tyhjältä tuntuu todellakin. Se ensimmäinen ja vaikeampi pari, tai mistä mä nyt tiedän, kun mupin niistä vaikeampi, on Johan Arthur Castrén ja hänen veljensä Carlo Castrén. Carlo Castrén hän oli pääministerinäkin vuonna 19. Ja toinen pari sitten on Väinö ja Nestori Kaasalainen. Se melkein olisi pitänyt kyllä tietää. Mutta siitä tuli sitten toinen rasti heti perään. Otetaan sitten vähän tuommoista hoksaavuutta, vaatii verbaalia nokkeluutta. Veikko Kivelä on kysymyksen lähettäjä, hän on Vammalasta. Hän kysyy, mikä muistisääntö sisältyy sanoihin kesymarhu. Kesymarhu. No niin, vierailija. Ne on nämä kuukaudet, jos on vain 30 tai sitä vähemmän päiviä. Kyllä, ihan oikein. Kesä, syys, marras ja huhtikuu. Kesä ja syys, siis se kesy ja marru. Aivan näin. Niin täsmälleen 30 päivää. Helmikuu ei kuulukaan siihen. No ei, juu. No. Sillähän vähän vaihteleekin noin päivät. Sitten jälleen vakituinen avustajamme Ossi Virtanen Nokialta on ahkeroinut. Ja hän on sitten lähettänyt useampiakin kysymyksiä, joista tästä nyt otetaan kuitenkin yksi tällä kertaa. Hän kysyy, että mihin jo vuosisatoja vanhaan ja ympäri maailmaa tunnettuun virkaan Englannissa valittiin tämän vuoden alussa ensimmäisenä mustaihoisena jamaikkalaissyntyneen eläkeläinen 68-vuotias Tony Robinson. Vuosisatoja vanha ympäri maailmaa tunnettu virka Englannissa. Tunnetaan Suomessakin tämä virka muun muassa TV:n kuvaruuduista, valkokankaalta ja niin edelleen. Täällä on yllättävän hiljaista täällä nyt. TV:n kuvaruuduissa nyt on muun muassa pääministeri. No juu, mutta tämä on vanhempi virka. Sehän ei oikeastaan ole virka, vaan luottamustoimi. Niin, onkin joo. Tämä on todellakin virka. 1200-luvulla kai sen historialliset taustat ovat vähintäänkin. Eli, no niin, kolmonen nauriskelee siellä. No yritetään nyt sitten. Tämä on kutakuinkin puhdas arvaus, no. Mutta kaikki tähän mennessä annetut speksit kyllä stemmaa. Lontoon Cityn pormestari. No ei, hänhän kävi nyt tällä Suomessa, mutta tämä on vielä vähän ehkä romanttisempi tai ei nyt välttämättä oikeastaan juuri käänteisesti. Ei niinkään romanttinen, vaan vähän tuommoinen
historiassa vähän ehkä epämääräinen tai uskaltaisiko sanoa jopa vähän julmahko tunnetuin esikuva? Et ainakaan poliisipäällikkö. Kyllä eräänlainen. Ja sitten ajattelette nuoruuttanne, niin mitä te luitte ja, ja tarkemmin? Joo, elikkä Nottinghamin seriffi. Kyllä. Tietenkin. Sinne valittiin tämmöinen 68-vuotias jamaikkalaissyntyinen Tony Robbins. Se oli nyt aika reippaasti autettu, mutta eipä se nyt mitään. Reino Määttänen ohjelta kysyy, kenen muovailema on elokuva-alalla jaettava Jussi Patsas? Kakkonen. Ben Reenvallin. Näin on. Muistatko, milloin sitä ruvettiin jakamaan? Joskus vuonna 1947 suunnilleen. 44. Niin, näin mäkin muistelisin. Mä se sit oli 44 yllättävästi, se ensimmäisenä rauhan syksynä. Just. Mauno Laakso kysyy teiltä, mitä ja missä ovat suvereniteettisaaret? Onko tullut törmätyksi tämmöiseen? Tässä nyt ei mennä Sovereign Islands englanniksi. Ei kannata kääntää englanniksi. Ei mennä mikään Namibia eikä Tyynen valtamerelle. Mieleeni muistuu pikemminkin ranskankielinen nimi Souveränité. Metsään menee. Tosin saarethan on yleensä vesiympäristössä, mutta ei tarvitse hakea niin kaukaa. Mutta ilmeisesti on outo juttu. Jaha, vierailija. Eikä nämä ole tuossa Nevassa sijaitsevat saaret, joissa käytiin rauhanneuvotteluja aikoina. No ei, mutta nyt ajatuksellisesti menee jo paljon lähemmäksi. Eivät ole kuitenkaan Nevassa. Me ollaan tätä aihetta täällä vuosien saatossa jossain määrin sivuttu, mutta ei suoranaisesti puhuttu. Mutta vaikuttaa siltä, että nyt teillä on viime hetket, niin kuin heittää jotain ilmaa. Tuleeko? Ei. Nämä on Tornionjoessa. Nämä on niitä pikkurajasaaria silloin, kun tehtiin Häminän rauha, niin siinä oli vaikea mitata. Eli sanatarkasti tämä kuuluu näin, mutta se on selityskin. Haminan rauhan jälkeen suoritetuista rajajärjestelyistä ja tilusvaihdosta huolimatta jäi uuden rajan taakse tiluksia, jotka kuuluvat toisen puolen tiloille. Vuoden 1810 rajajärjestelysopimuksessa oli sovittu, että saaret, joita ei voitu tilusvaihdolla siirtää sijaintinsa mukaiseen maan kiinteistöön, voivat jäädä toisen maan tilanomistajan hallintaan. Eli nämä näitä saaria, niitä on Suomella on 15 ja Ruotsilla on 36 kappaletta. Niistä sitten maksetaan korvaustakin. Katsotaanpa seuraava. Tämäkin on tämmöinen vähän, saattaa olla vähän hankalampi. Erkki Suominen tämän kysymyksen on lähettänyt. Hän on Tampereelta. Hän toteaa, että Englannin parlamentissa allekirjoitettiin 16. tammikuuta 1930 kirjelmä, joka osoitettiin silloiselle Suomen puolustusministerille Juho Niukkaselle. Kirjelmän allekirjoittajana oli englantilaisten parlamentaarikkojen lisäksi useita ajan julkkiksi ja muun muassa professori H.G. Wells, professori Albert Einstein ja kirjailija Henry Barbusse. Mitä asiaa ja ketä henkilöä tuo kirjelmä koski? Onko koskaan tullut eteen tämmöistä? Tämä on kyllä enempi jo tämmöinen niin sanottu täyspottikysymys, kun on sen verran vaikeutta. Tämä Einsteinin mukanaolo viittaa johonkin rauhan- tai ihmisoikeuskysymykseen. Niin. Joo, oikein siihen suuntaan tässä nyt mennään. Ehkä tämä ei koskenut Toivo Antikaista. Ei, no ei. En tiedä, että voisiko oikein Toivo Antikaista edes varsinaisena rauhamiehenäkään pitää. Se nyt on ehkä jonkin verran arvostuskysymys. Niin, tai no,
eikä ihmisoikeudet koski häntäkin. Niin, joo. Olisiko tämä ollut joku aseistakieltäytymistapaus? Oli, joo. Kyllä mä hyväksyn tämän vastauksen. Eli siinä kirjelmässä vedottiin sotapalveluksesta kieltäytyneen Arndt Pekurisen puolesta. Paljolti juuri kansainvälistäkin kuuluisuutta saaneen Arndt Pekurisen tarmokkaan toiminnan vuoksi eduskunta hyväksyi vielä samana vuonna, siis 30, lakiehdotuksen asevelvollisten käyttämistä siviilityössä. Tälle Pekuriselle kävi kyllä sitten jatkossa vähän huonosti, että kun hän 41 kieltäytyi edelleen, niin sitten ei katsotukaan enää oikein hyvällä silmällä. Seuraava kysymys on tässä. Sen lähettäjä on Seppo Kanerva. Hän kysyy, minkä valtion kansalainen Sabra on? Sabra. Oho. Seuraavasta kukaan koskaan tavannut Sabroja. Ilmeisesti ei. Kielellisesti tämä viittaa ainakin Portugaliin päin, tai portugalinkielisiin maihin. Kyllä mä lähtisin Pohjois-Afrikkaan, mutta... Pohjois-Afrikka on ehkä liiasti lähempänä, tai onkin, mutta on sekin vielä aika kaukana. Eli mennään itään. Kyllä. Suoraan sanon, tämä mua vähän hämmästyttää nyt. Aika paljon esiintyy teksteissä. Ja sitten jos tuolla matkustelee, niin tosiaan sielläpäin, missä niitä on, niin aivan yleisesti käytetään tätä nimeä. Mutta kyllä tästä nyt näkyy, että neljäs rasti tulee. Hetkinen, ei se ole Israelissa. Kyllä. Niin. Hetkinen, se on. Ja minkä maan valtio kansalainen Israelissa? Joo, se on ihan oikea vastaus Israelin. Ne on näitä, jotka on siis syntyneet siellä. Joo. Erityisesti naisia. Aika hurjan näköisiä, kun niissä asevehkeissähän tulee siellä vastaan. Aivan joo, nämä on tunnetumpia, nämä sefardit ja askenaasit. Joo, kyllä. Mutta taas tätä vanhempaa kansankieltä, tässähän jäsen ykkönen yleensä on ollut varsin hyvä, mutta katsotaan, miten te nyt saatte tästä. Mikä on sättäpolo? Sättäpolo. Sen verran mä nyt autan teitä, että tämä on pohjois-karjalaista perua oleva asia. Tämä oli aktuelli kuutisen vuotta sitten, tämä on tästä nyt jo aikaakin mennyt. Tämän kysymyksen on lähettänyt muuten Elvi Tuomisto Aitoosta. Hänkin on tänne usein niitä lähetellyt. Tämä tuntuukin olevan tämmöinen hyvin hiljainen istunto tänään. Siis Pohjois-Karjalassa kuusi vuotta sitten. Joo. Ajankohtainen. Kyllä. Se voitti erään kilpailun siellä. Matkamuistoesinekilpailu. Se on sitten jokin kudonnainen tai jokin puutyö. No puutyö se on, joo. Mutta puutyötäkin on aika paljon erilaisia. Mä en nyt rankaise teitä sillä rastilla, vaan mä annan tästä sen TP, eli täysi potti, joka muuten tarkoittaa sitä, että sitä kysymyksen lähettäjä, tässä tapauksessa Elvi Tuomisto, tulee saamaan sen isomman palkkion. Tässä mä, kun kävin näitä kysymyksiä läpi, niin siellä parissakin kirjassa valitettiin, että palkkiot on sangen heikkoja. Mä oon ihan samaa mieltä näiden lähettäjien kanssa, että ne on todellakin pieniä. Tämä sättäpolo on tämmöinen matorasia, jota kun lähdetään ongelle ja pistetään kaulaan sitten tuommoinen jonkinnäköinen rasia, jossa on matoja, että eivät pääse loppumaan siltä kesken. Jaaha, tässä on sitten kysymys, löytyi tätä lähettäjäkin keskeltä, Jukka Virtanen, mutta ei ole sitten tämä
levyraadimies eikä myöskään jääkiekko, eli Turun palloseurasta, vaan tämä Jukka Virtanen on Lahdesta. Hän pyytää teitä mainitsemaan 5 pohjoisinta ja 5 eteläisintä pääkaupunkia. Nyt tulee vähän tämmöistä listaa, mutta katsotaan, mitä te saatte niistä. Ja tässä on itsenäisten valtioiden. Kyllä, joo. Ja tässä on nyt pohjoiselta puolta vielä 6, koska siinä on 2 niin lähekkäin, että hän katsoi sitten tuota... No Reykjavik on. Se on pohjoisin, joo. Sitten... No, Helsinki matkassa. Kyllä, Helsinki oikein. Santiago etelästä. Santiago on, juu, kyllä. Se oli. Canberra. Canberra on ihan oikein sillä etelän puolella. Wellington. Joo, se on. Auckland. Ei, Auckland ei ole. Buenos Aires. Kyllä. Sieltä ei puutukaan sitä etelästä enää kuin 1. Siis teillä on Wellington, Canberra, Buenos Aires ja Santiago. Sieltä välistä puuttuu juuri se kolmas, joka on kolmanneksi eteläisin. Se Asunción. Ei, se menee pohjoisemmaksi. Joo. Tämä on aika ilmeinen, muista vielä tämä kolmas, mikä puuttuu, kun vaan ajattelette tuota jo lukemainen lista. Tai ettehän teistä lukeneet, mutta... Hetkinen, sitä ei ole Chilen pääkaupunki. Santiago. Se on mainittu, mainittu jo. Se on mainittu, joo. Olisi Rioon asti voittu. No ei, ei. Siirrytäänkö sinne sitten jo Afrikkaan, eli... Ei, kun pysykää nyt siellä Lahden rannalla. Montevideo. Totta kai, joo. Ja täällä on tämä eteläpuoli, tuli siis selväksi. Wellington, Canberra, Montevideo, Buenos Aires ja Santiago. Pohjoista teillä on vasta 2, Reykjavik ja Helsinki. No kyllä, sitten siellä Tukholma ja Oslo, joo. Kyllä, ne molemmat. Ja sitten vielä jompikumpi näistä. Tai ehkä molemmatkin, ne ovat niin lähekkäin. Moskova. Joo. Ja mikäs voisi olla lähellä Moskovaa? Tässä no Kööpenhamina. Kyllä, Kööpenhamina. Eli mä toistan tämän pohjoisen listan tässä oikeassa järjestyksessä. Pohjoisin on Reykjavik, sitten Helsinki, sitten Oslo, Tukholma, Moskova ja Kööpenhamina. Seuraavan on lähtenyt Mauno Pesonen Mikkelistä. Hän sanoo, että maailman ehkä tunnetuin... Eikö irtoa? Se lähti... Se on se reitti vaihdellut aika paljon. No joo, mutta... Lähti Odense.